Teppo Liukkonen tänään 5-4 tappio luisti seuraa vastaan jatkojen jälkeen, niin miltä toi kotijoukkueen peli näytti tuo puikkojen välistä katsottuna? No, oli siinä, ainakin siinä kakkoskentällä saivat paljon pyöritystä ja vähän siellä hikikarpaloita alkoi valumaan, mutta kyllä myös sitten erätauvoilla ja tälleen käytiin läpi niitä, niin saatiin käännettyä se ja vielä päästiin tuohon jatkoajallekin, mutta nyt ei tällä kertaa riittänyt. Viimeinen ottelu tosiaan ennen pudotuspelejä, niin onko niin tappion kautta lähtemin noihin pudotuspeleihin nyt sellainen haaste peliveljille? Ei se ole optimaalinen, mutta kyllä siellä nälkää tulee isosti. Yes, kiitoksia. Yes. Jouri Isomäki tänään 5-4 tappio luisti seuraa vastaan jatkojen jälkeen, niin miellyttikö toi peliveljien esitys tänään valmentaja? Ajoittain hyvää, ja sitten siellä oli semmoista, mitä pitää selvästi parantaa kohti playoffeja, että mitäs mä nyt sanoisin sulle, että miellytti vai ei, ei toi nyt ihan parasta mahdollista ollut, mutta hyvin ymmärrettävää, että se tuolta tänään näytti. SPV:n sijoitus sarjataulukossa 6, niin onko tää sun mielestä onnistunut runkosarja peliveljien kannalta? Ehdottomasti ollaan onnistuttu runkosarjassa siinäkin mielessä, että ei ole tullut mitään heikompia hetkiä, semmoisia pitempiä heikompia hetkiä, ja on pystytty kaatamaan kaikki joukkueet tässä sarjassa, eli pystytty venymään monessa pelissä takaakin tultu ohi, että kyllä meillä tavallaan siinä mielessä on tosi hyvät valmiudet playoffeihin. Tänään tosiaan tuo pudotuspelien valintatilaisuus, niin onko teidän leirissä kuinka paljon spekuloitu, että mikä jengi sieltä tulee vastaan? No kun meillä on näitä nuoria miehiä joukkue täynnä, niin kyllähän siellä spekuloidaan ja mietitään ja totta kai samassakin päässä toivotaan tiettyä joukkuetta, mutta ei ihan kerrota, että mikä se toive on. Kiitoksia. Kiitti. Luukas Hyvärinen tänään 5-4 voitto jatkoa ja jälkeen SPV:tä vastaan, niin millainen runkosarjan päätös tämä oli kotijoukkueelle? Hyvä päätös, että saatiin hyvä kenraaliharjoitus tässä SPV:tä vastaan ja haluttiin lähteä voittaa tämä peli ja valmistumaan sitä kautta pudotuspelejä ja voitettiin. Tästä on kyllä hyvä lähtenyt playereihin. Teikäläisellä tällä kauden 49 pistettä, eli kotilaisen tämä tulokasennätys jää pisteen päähän, niin oliko sulla itselle tiedossa tuossa pelatessa, että hätyyteltiin jo ennätystä? No oli se tiedossa, mutta ei se silleen siinä, pelattiin omaa peliä vaan ja sitä olisi tullut, niin sitä olisi tullut, mutta. Seuraavaksi tosiaan pudotuspelit edessä, niin millä aseilla Ols lähtee näitä pudotuspelejä kohti? No haasteena me sinne lähdetään, ihan sama kuin se tulee vastaan, mutta uskon kyllä vahvasti, että pystytään haastamaan. Jatketaan vaan tämä peli, mikä tässä on ollut viime peleissä, niin pystytään varmasti haastamaan kenet taas. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen tänään 5-4 voitto SPV:tä vastaan jatkoa jälkeen, niin millainen kauden päätös tämä oli luistin seuralla? Saatiin parannusta niihin osa-alueisiin, mitä haluttiin parantaa tässä vielä ennen playereita, niin sillä on ihan tyytyväinen ilmeeseen. Olsit siis tällä vuonna runkosarjassa 8. ja playeripaikka, niin oliko tämä sijoitus runkosarjassa niin kuin onnistunut suoritus sun mielestä? Tavoite oli, että sinne 6 joukkoa kohti olisi päästy tällä kaudella jo etenemään, mutta niin sillä tavalla pettymys, että 8. ollaan, mutta että loppujen lopuksi tärkeintä on kuitenkin se, että playerissa ollaan. Tänään vielä noin pudotuspeliparien valintatilaisuus, niin ollaanko joukkueen sisällä spekuloitu vielä kuinka paljon, että mikä joukkue sieltä tulee vasta? Totta kai jonkun verran aina on spekulointia ja aina huhua kuulee, että mitä siellä mahdollisesti muut joukkueet tulee valitsemaan, mutta niin eipä se lopulta ole niin turhaa spekulointia, että sen näkee sitten mikä on. Mikä on sellainen hyvä vastustaja ollut siellä pudotuspelissä, minkä haluaisitte, että valitsisi teet? Kaikkihan siellä on mukavia vastustajia. Jees. Kiitoksia. Kiitos.